Hei johtaja, tiedätkö mikä on tosi tehokas tapa tehdä semmoisia päätöksiä, mihin kukaan ei oikeastaan sitoudu ja mistä ei seuraa varsinaisesti mitään arkista toimintaa ja mitkä jää kesken ja mitä pyöritellään sitten niin kuin vuosien ajan, että miksei tätä vieläkään ole tehty ja tästähän on aina puhuttu ja kukahan tämän tekisi. Eli miten me saataisiin mahdollisimman niin kuin epäselviä päätöksiä, joihin ihmiset ei sitoudu. Ja siihen on yksi tosi helppo ohjaus. Yritä tehdä mahdollisimman paljon päätöksiä. Se yritä tehdä mahdollisimman paljon päätöksiä mahdollisimman pienissä ajankohdissa sen ryhmän kanssa, jonka pitäisi yhdessä niistä jotenkin päättää, olettaen, että yhteispäättäminen on järkevää. Niin yritä tehdä yksittäiskohtaamisessa mahdollisimman paljon päätöksiä. Koita saada siitä niin kuin mahdollisimman paljon tavaraa läpi siitä niin kuin päätöksentekotuutista ja pian huomaat, että mikään näistä päätöksistä ei pidä. Koska me ollaan käyty sellaista keskustelua, mikä voisi johtaa oikeaan sitoutumiseen niistä päätöksistä, koska se vaatii sitten taas aikaa ja debattia ja erimielisyyttä, koska ihmiset ne ei oikein sitoudu, jos ne ei saa olla eri mieltä ja jos ne ei ymmärrä perusteita. Eli jos me vaan nopeasti pyritään tekemään ryhmällä mahdollisimman paljon päätöksiä, niin pelkästään se määrän lisääminen johtaa siihen, että se sitoutuminen vaan niin kuin se laskee. Eli älä yritä ehkä tehdä niin paljon päätöksiä kerralla. Yritä mieluummin tehdä selkeitä, toimivia päätöksiä, joihin ei tarvitsisi palata niin usein. Se tuntuu aluksi vähän hitaammalta, mutta vitsi se toimii pitkällä tähtäimellä paljon paremmin. Ajattele vaikka tätä. Jos se olisi jossain ryhmässä, joka tekee yhden koko organisaatioon koskevan päätöksen, joka on täysin selvä kaikille, yhden viikossa, niin saisit lomat huomioiden ehkä joku 45-44 päätöstä selkeätä vuodessa. Ottaisitko tämän diilin? Mie ottaisin ja monen organisaation pitäisi, ehkä teidänkin. Eli pitäisikö tehdä vähemmän päätöksiä ja tehdä niistä selkeämpiä, vaikuttavampia? Sitä kannattaa harkita.